esityksen ja ohjelman aloittavat trikkaajat. Jos nyt yleisön joukossa on joku, joka ei tiedä, mitä trikkaus on, niin sitten meitä on 2. Ja minä en yritäkään ruveta selittämään sanoin kuvailemaan, mitä trikkaaminen on, vaan me päästämme lavalle 3 nuorta miestä. Aatu Seppänen, Aatu Keränen ja Lassi Tauriainen. Olkaa hyvä, estraadiolle.
Mitä on trikkaaminen? Mistä trikkaaminen on kotoisin? Se on Yhdysvalloista show-karate-harrastajat kehittivät tuommoisen. Joo, hengitään rauhassa. Tavallisesti taistelua ja sille, että siellä lisättiin näyttävyyttä sitten sekoittamaan siihen television-valmistelua. Ja sitten lajin harrastamisen myötä on kehittynyt paljon semmoisia liikkeitä, jotka ei löydy taistelulajeista eikä television-valmistelusta, vaan se on ihan se laji oma liike. Okei, hengitä nyt hetki. Miten kauan te olette kaikki kolme harrastaneet tätä? Minä olen harrastanut 4 vuotta. 3 vuotta. 5,5. Okei. Ja semmoinen asia kerrottakoon, että Aatu ja Lassi, niin he eivät ole harrastaneet tätä lajia Rastin naisvoimistelun yhteydessä, vaan he ovat meillä vierailevana ryhmänä, joten jos joku nyt haluaa ensi syksynä lähteä Rastin porukoihin trikkaamaan, niin se ei ihan ehkä vielä onnistu. En tiedä, ryhtyisikö pojista joku sitten ohjaamaan trikkaamista, koska mahdollista. Kyllä on järjestetty varsinkin nuorille aika paljon tämmöistä ohjattua toimintaa trikkaksen osaamia opetusta, lähinnä aika vapaammista opettelua, jossa ne ollaan valvomassa. Tuommoisia on ollut muutama kerran syksyisiä ja keväisin, mutta nykyään ei ole aika puhuttu tässä järjestelmässä. Jos on kiinnostava laji, niin internetti ja oma innostus ja intohimo lajia kohtaan on varmaan aika ratkaisevat tekijät. Eli te olette ihan itse kaiken opetelleet, harjoitelleet